Tervetuloa uuden videon pariin, ja tällä kertaa ollaan ehkä vähän erikoisemman videon parissa, koska mä en tiedä oikeasti mistä tää aivopieru-idea tuli, mutta siis mä ajattelin, kun mä oon YouTubesta kattelut jonkun verran videoita, missä porukka niinku ostaa vending machines niin paljon tavaraa, kun tähän vaan oikeasti mahtuu, niin mä ajattelin, että mä nyt kokeilen, meikäläinen ostelee näitä tähän niin paljon, kun oikeasti vaan niin kuin tähän mahtuu. Käytännössä niin varmaan tämän tunnin ostelen tässä näitä. Tai ainakin pyrin siihen. Mutta katsotaan, missä vaiheessa näyttää ihan hemmetin hyvältä, niin varmaan lopetetaan siinä kohtaa. Mutta ainoa mikä tässä nyt on, niin meidän täytyy ensin rupea hakkaan vähän materiaalia. Onneksi tää on tiltti. Tää tarvii tosi paljon niinku kiveä. Tai tiiltä, mitä tää nyt ikinä sit onkaan. Niin onneksi tätä saa täällä playgroundissa oikeesti hakattu ihan saamarin helposti. Ja täällä tiltis nyt tätä aika hyvin on. Että mä vähän veikkaan, että siitä ei kyllä tuu pulaa. Ja mä veikkaan, että nyt meillä on 99. Niin ruvetaan vaan osteleen näitä ja hakkailee tähän näin näitä. Ensimmäiset tietenkin noi. Niin, just näin. Ja me loppu taas. Tää muuten tulee kestää vähän saatana kauan, kun ei vittu. Mut se tulee varmaan kerään nää ensimmäiset panokset tästä ainakin, mutta katsotaan mitä tästä tulee. Lähdetään kerään lisää. Tää alkaa näyttää jo semi hyvältä, mutta mun mielestä tossa on kyllä vielä aika liian vähän, joten ei kun hakataan vaan lisää. Kyllä tässä saattaa tovi kyllä oikeesti mennä, kun tässä hakkailee näitä, mutta eipä tässä mitään. On tässä 47 minuuttia vielä aikaa, että kyllä mä nyt uskon, että tästä ihan jees tulee. Mä en sit tiedä yhtään, että kuinka viihdyttävä tää video on, mutta halusin vaan testaa tämmösen homman. Ettekä ihmeessä hei like tälle videolle, jos teidän mielestä on jotenkin edes mielenkiintoinen tää video. We'll be right back.
on ihan suoraan sanotusti tie, että muuttuuko tää enää ihan kauheasti? Ei saakeli, koitetaan nyt, hakataan vielä tää talo ainakin nyt ihan matalaksi ja katsotaan, että tuleeko tuo enää kauheasti tuo kasaa yhtään mitään, koska jotenkin mun silmän siihen nyt ei oikein näytä, että siihen tulisi yhtään mitään enää lisää, mutta kyllä siihen nyt on pakko jotain lisää tulla kuitenkin. Helvetin hidasta puuhaa tää oikeesti on. Se niinku tässä on kyllä. Oikeesti tuo kasa, mikä tuossa tällä hetkellä kiiltelee, on aivan sairaan näköinen oikeesti. Kattokaa nyt sitä. Otetaan vielä muutamat tuohon noin. Okei, no nyt ei saada. Ei saa, eli kattokaa kun mä menen tuohon, kun se ottaa nuo panokset. Ottiks se nyt kaikki? Kattokaa ihan oikeesti. Tää näyttää ihan mielettömältä. Siis... Tää on kans... Ei vittu. Levitetään vähän näitä. Ei jumalauta. Levitetään vähän näitä, niin näyttää hienomman. Ei vittu. No tuossa on kyllä semi vähän oikeesti näyttää se silleen, mutta siinä kasassa ne näytti paljon hienommin. Nyt kyllä alkaa riittää. Mä oon tässä nyt jo kohta puoli tuntia keräillyt näitä. Tää on oikeesti ihan hemmetin. Siis niinku aikaa vievää puuhaa oikeesti tää homma. Mut siis näyttäähän tää nyt oikeesti ihan sairaan. Jos kattoo ihan oikeesti tätä. Näyttäähän tää nyt oikeesti aika mielettömältä, kun näitä lege-snipuja on tässä ihan vitusti. Näit ehkä ehtis enemmänkin tota... keräämään, jos ne olis vähän halvempia periaatteessa, niin ne olis vaikka joku parisataa. Mut sekin, että sä löydät Playgroundissa semmosen on aika vitu randomia. Niin, mä tyydyn kyllä tähän oikeesti. Tää näyttää aivan sairaan siisti tällä hetkellä. Hyvä, kun mä edes näin tähän, kun mä tulin tähän, kun tässä heijasti niin paljon toi. Mutta tota, ei mulla oikein mitään muuta. Heittäkää ihmis hei liike tälle videolle, jos tykkäsitte. Ja tota... katsellaan ensi videossa. Se on ensi videoon. Moro.